Mökkilomalle! Jee! Yeah. Rantaloma. Mökki. Ranta. Mökki. Pullistelu! Räppäjä. Rumpali. Räppäjä. Pullistelu Kädenvääntö. Meillä on uusia ystäviä. Bill ja Sylvester Pönttinen. Pullistelija. Sohvaperuna. Pullistelija. Meikäläiset kisaa. Lajina. Voimailu. Leikki. Herkuttelu. Voimailu. Herkuttelu. Voimailu. Moi. Jätski. Kakku. Jätski. Vaikee. Jätski kakku. Kakku. Sä on parahultainen. Polkupyörä. Moottoripyörä. Polkupyörä. Polkupyörä. Ei hassu. Uiminen. Soutaminen. Uiminen. Uimaan yhdessä sujahtaa. Laulaminen. Kummatkin. Laulaminen. Tanssiminen.